taas kaikki TCP täällä ja tämä on Milan Mission ja toisen kauden loppu häämöttää. Helmikuun 16. päivä on tällä hetkellä taulussa. Tänään yksi liigaottelu teille, mutta ennen sitä syy minkä takia ollaan siirroissa on se, että Matteo Mustaccio, kaverista tuli tarjous Kiinan maalta. Hebei China Fortune tarjos, mitähän ne olisi jotain 7-18 milliä tarjonnut. Mä löin 30 miljoonan lapun hänelle ja ne sanoi, että ok, selvä homma. 29-vuotias argentinalainen siis siirtyi Kiinaan 30 miljoonalla. Mustaccio olisi ollut vuosi sopimusta jäljellä, joten mun mielestä aika hyvä diili tähän kohtaan ja nyt meillä on siirtovaroja 43 miljoonaa ja miljoonaa palkkapudjettia, joten ihan hyvällä mallilla. Noitakaan nyt ei tarvitse kaikkia käyttää varmasti, ja tämä tietää hyvää ensi vuoden budjettia ajatellen. Jos siis ensi kaus pelataan, laittakaa kommenttikenttään alle, haluatteko nähdä kolmannen kauden tästä vai aloitetaanko jo meidän main save tämän vuoden FM:ssä? Kertokaa kommenttikenttään alle, mitä haluatte nähdä. Mutta mennään otteluihin. Edellinen matsi oli se Superkoppa-finaali Juve vastaan, sen jälkeen muutama liigamatsi ja Champeri first knockout roundi, eka peli. Aloitettiin Cagliaria vastaan nihkeen vierasmatsi 3-2 tuloksena. Gomez 2 maalia, Monreal 1 maali, Felipe Caicedo teki 2 Cagliarille ja lisäajalla siellä vielä punainen kortti. Sen jälkeen kotimatsi Verona vastassa 2-0, Moiskin ja Andre Silva. Meiltä Mattia Caldara punainen kortti 40 minuutin kohdalla. Kovasti yrittivät hävitä tätäkin matsia, mutta onneksi 2 maalia pystyttiin tekemään. Sitten nihkeen matsi Frosinone vastaa 1-0 taululle, Moiskin ainut maalintekijä. Ja jos katsotaan tilastoja, niin nihke on aika hyvä sanaa kuvaamaan. 56-44 hallinta meille, 22 laukausta, 7 kohti maalia. Maalintekijät, eli ne niin sanotut hyökkäijät joukkuessa, niin on kyllä ollut viime aikoina aika nihkeellä ja 1-0 sielläkin tuloksena. Sen jälkeen se toinen Milanon derby, siitäkin sitten otettiin Giuseppe Meazzalla 2-1 voitto. Maximiliano Gomez jatkoi hyviä otteita ja Patrick Cutrone toisen maalintekijä. Stefan de Vrij ainut Milanin onnistuja ja viimeisin matsi. Champerin ensimmäinen pudotuspelikierros avattiin vierasottelulla Lyonia vastaan. Sieltä 1-0 voitto Cutrone maalintekijä, jos tilastoja katsotaan, niin Lyon oli vastaan tulija vaan 1 laukaus kohti maalia, toki 9 laukausta, mutta me pystyttiin pitämään noin kaverit kaukana meidän maalilta ja siitä syystä hyvä tulos meille tuolta. Liigassa ollaan sarjan piikkipaikalla, 22 voittoa, 2 tasuria, ei vielä tappioita. Toivottavasti sitä ei myöskään tänään tuu. Juventus on ollut kyllä niin OP kuin vaan olla ja pystyy. Ja Cristiano Ronaldo varsinkin 20 liigamaalia. Ja tossa oli yksi liigamatsi, mihinkä Rolle taisi tehdä 5 vai 6 liigamaalia. Joten ei tota joukkuetta pysty pysäyttämään. Ainut on vaan se, että itse pelaat yksinkertaisesti paremmin. Nytkin ero on vaan 2 pistettä. Toki meillä yksi matsi vähemmän pelattuna ja se tulee tänään tuosta Roomaa vastaan pelattavasta ottelusta. Rooma, joka neljäntenä taistelee Champions League-paikoista. Mutta lähdetään otteluun. Katsotaan, miten käy. Vähän joudutaan kierrättämään. Meillä on aika huonolla kunnolla siinä mielessä pelaajat, että on injury-riskiä korkeilla. Donnarumma maalissa, Caldara valis, Romagnoli nyt puolustuslinja, Calabria, Rodriguez, laitapakit, Frankesi, Anders Pereira tulee tuohon keskialueelle, kokeillaan vähän. Calhanoglu, Cutrone, Gomez, hyökkäys, kolmikko. Vastustajalla Zeko maalissa, Kolarov, Victor Hugo, Fazio, Florenzi, Nzonzi, Cristante, Pellegrini, Justin Kluivert, Zengiz Ünder ja Edin Dzeko. Noi laiturit voisi ottaa itselle omaan joukkueeseen, jos laitureita käyttäisiin. Pari kivan olosta nuorta kaveria. Me pistetään tuolta teille edelleen sidelinina, eli 3D-nä tääkin matsi. Näitä ei tarvita tilastoja tähän matsiin. Lähetään,
Lähdetään ottelun meidän avaus. Gomez pelaa palloa puolustukseen. Sieltä laidan kautta Florenzin taklauksesta ensimmäinen highlightti. Tosiaan tänään jos pystytään ottaa voitto, niin pidetään ero 5 pisteessä Juveen. Jos tulee takkiin, ero kaventuu 2 pisteeseen. Pereiralle pallo laitaan. Ensimmäinen kunnon tilanne. Kutrone, Hakan Çalhanoğlu. Taklataan irti pallosta ja ei siitä sen enempää. Aina tosiaan meillä on ollut maalintekijät vähän heikolla hapella ruosteissa tietyin aika-ajoin. Ei olla saatu pelattua sitä palloa. Tai pallo on saatu kyllä pelattua boksiin, mutta ei saatu maaleen. Jälleen kerran siellä paikka Caldara puskemassa kulman jälkitilanteesta, mutta ei edelleenkään kohti maalia. Ensimmäinen Rooma-tilanne, Kluivert pallon laukoo ohi maalin. Kaio maali potkussa Roomalta, Valis puskee Gomezille, Rodriguez hienosti laidasta ylös, leikkaa vähän turhaan keskelle, mutta siellä on Calabrialla paikka. Oli kyllä niin 1 000 000 euron paikka pistää 1-0, mutta suoraan maalivahin syliin. Aika heikkoa esittämistä ensimmäinen puoli tuntia kyllä ollut meiltä. Sanotaankin, että demand more. Ja nyt on Romagnoli ja Gomez ottanut jo kortitkin meillä. Ja ensimmäinen puoli aika heikolla. Roma on ollut aloitteellisempi. Aloitteellisempi pelissä. Meillä kumminkin kulmapotku. Saataisiko tästä ekalle puolelle hyvä lopetus? Gomez palloon. Löydetään Romagnoli laidasta. Romagnoli laukoo! Mikä laukaus, Alessio Romagnoli. Vaan toinen maali vasta tämän vuoden liigassa. Viime kaudella teki paljon enemmän maaleja. Ja varsinkin noista kulmapotkuista. Nyt tosin kulman jälkitilanteesta. Zonzi purkaa pallon Gomezille. Gomez näkee vapaana olevan Romagnolin ja poikkeuksellinen topparin laukaus ylärimaan kautta maaliin. Milan johtaa 1-0, kun ensimmäinen puoliaikakin samalla on tikkaamassa loppua kohti. Nyt pitäisi pitää vaan tämä johto tämän puoliajan loppuun. Donnarumma lataa pitkällä kohti Cutronea. Ei voita palloa, vaan Çalhanoğlu ottaa sen. Pelaa Rodriguezille laitaan. Pitäisi palloa saada boksiin. Hyvin ohittaa pakin Gomez. Puskee yli maalin. Samalla ensimmäinen puoli aika nikkaa loppua kohti. Ja tosiaan tuossa oli viikonloppuna justiinsa Juven ja AC Milanin välinen ottelu Serie A. Olihan se ihan yhtä maalia. Ei AC Milan saanut mitään aikaa. Juve pyörytti ja pöllytti kyllä Milania. Milania menneen tuulen palatessa, että ei se niinku on niin ihmeellistä tuo Juven ylivoima tälle pelissä, kuin mitä se sitä se samaa on ihan oikeestikin. Don't get complacent out there. Pitäisikö meidän jotain taktista kuvioa miettiä? Meillä on Pereira AP support. Meidän saa ottaa AP attack. Hyökkääkö se liian korkealta sitten? Jos otetaan toi AMC support. Taktisella puolella mä luulen, että mä tykkään pelata enemmän laidoilta. Ei odoteta tätä overlappia. Ja when possessions have been won, hold shape. Kokeillaan mitä toi tuo. Voisiko ottaa pikkasen linjoja alaspäin? Auttaisiko se meitä tuossa toisella puolella? Katsotaan miten käy. Sillähän se selviää. Meillä kumminkin 1-0 johto, mutta Roma on ollut hyvä. Roma on ollut hyvä, vaikka ei ole maalia vielä tullut. Pereira palloon. Pistetään Cutrone läpi laidalta. Cutrone vaan tuskasen yksin siellä. Okei. Eipä haitannut. Patrikkiä, kauden 16 maali. Taisi muuttaa pakista vielä suuntaa. Pereira pelaa palloa Cutronelle. Hyvin otti Cutrone pallon haltuun. Siellä on, jos tästä katsotaan, niin siellä on tavallaan 5-1. 5-2 tilanne. Ohittaa yhden pelaajan lauko vaihto pakista suuntaan. Maalivälillä on mitään jakoa tuohon. 2-0. Avaus highlightista maali. Näitä harvoin tapahtuu enää peleissä. Meillä jälleen heitto. Rodriguez löytää Pereiran. Pereira boksiin kesotusta. Ei saatu siitä tilannetta aikaan. Saadaanko me rakennettua puolustuksen kautta? Caldara
pitkä pallo sinne kohti Calabriaa, mutta Kolarovin välissä heikkoa syöttöpeliä kumminkin Roomalta. Calabrian laidassa keskitystä vähän lähti harakoille tuo. Rooma vapaa potkuu Donnarumma, mikä seivi. Cristante pelaa sen pallon kumminkin takaisin Pellegrinille. Pellegrini on ollut semmonen, että mä oon sitä katsellut, että sen voisi kyllä itsellekin hommata. Kulmapotku Zengis Ünder suoraan Romaniolin päähän. Kluivert, Fazio, Rodriguez välissä pelaa pallon Kudronalle. Tässä maaliviva-teknologia kertoo, että Donnarummalta loistava save. Pallo ei lähelläkään maalia. 2-0 säilyy taululla. Rooma pitää pallon, kumminkin menettävä Pereira. Pelaa Rodriguezille, Kutronelle juoksupallo jälleen laidasta. Keskitys Gomez maalilla. Ei saa palloa maaliin. Calabria. Gomez taklataan irti pallosta, mutta pallo ajautuu Hakan Çalhanoğlu'lle. Kunnon kuperkeikat sinne perään. 3-0 Milan johtaa. Me ollaan oltu aika tehokas noissa omissa hyökkäyksissä. Calabria lähtee haastamaan laukoo. Pallo, kolme kaveria taklaa Gomezia. Pallo sit ajautuu Çalhanoğlu'lle 3-0 taululle. No niin, ja heti suoraan aloituksesta highlightti. Tää ei voi tietää muuta kuin Rooma maalia. Tai meille jotain punaista tai keltaista korttia. Romagnoli, Kessi, Calabria, Pereira pelaa Kutronen läpi. Kutronella on paikkaa. Kutronella on ollut paikkoja. Yhden maalin hän on onnistunut tekemään. Pitäisikö tehdä joku vaihto? Pistetään spaussille, otetaan tuonne taktiikkapuolelle. Katsotaan vähän kuntoja. Aika lailla hyvin on kaikki pelannut. Ainoastaan tuo Gomez. Mä luulen, että mä otan Andre Silvan tonne. Ja me muutetaan advanced forwardiksi toi Silva. Sillä lähetään Kutrone. Pelaan Çalhanoğlu'lle. Ai ai, kun oli törkeä taklaus. Sitä edes keltaista korttia tullut. Kluivert palloon. Frank Kessié riistää helpollaisesti nuorelta hollantilaiselta pallon. Calabria pelaa Gomezille. Gomez! Kaijo torjuu. Ai ai, Gomez olisi voinut keskelle pelata siitä vielä syötön. Siinä olisi ollut tyhjä maali. 70 jo takana. 3-0 taululla. Aika selkeältä näyttää tämä peli meidän kannalta. Voidaan ottaa ehkä huolella. Huolella tuolla. Pereira on pelannut kyllä todella todella hyvin tuossa keskialueella. Otetaan Frank Kessié vaihtoon, tuodaan tuodaan Murcia. Murcia tohon ball winning midfielderiksi keskialueella. Annetaan näille uusille kavereille myös peliaikaa, ketkä on meidän joukkueeseen tullut tuossa tammikuun ikkunan aikana. Viimeisiä 10 minuuttia. Caldara palloon. Otetaan kyllä rauhallisesti. Rodriguez. Löytyy keskeltä Murcia. Rodriguez. Päästäänkö eteenpäin? Andres Pereira ja Rodriguez pallottelee. Puolenvaihto Calabrialle, jolla on niin kuin todella todella paljon taas tilaa. Nyt vaan keskitystä boksiin. Kyllä tulee. Vähän epäonnistunut. Kai ei joutu torjumaan. Voitetaan kulmapotku. Andres Pereira sitä antaa, takatolpalle välis on siellä, mutta ei saa pelattua palloa. Hyvä puolenvaihto Romagnoli ja no, pojat jää pallottelemaan siihen. Viimeiset hetket, otetaan paussi tähän ennen highlightia. Otetaan Moiskiin sinne kentälle. Annetaan hänelle myös peliaikaa. Kluivert Kolarovin kautta takaisin Kluivertille. Gerson laukoo. Yli maalin ja aika lailla alkaa olla viimeiset mahdollisuudet Roomalla tehdä se maali. Tasainen matsi on ollut. Me ollaan pystytty pitämään palloa vähän enemmän ja no, muutama laukaus. Laukaus meillä enemmän oltu kyllä tehokkaampi. 4 lisäaika minuuttia. Viimeinen highlightiko on tämä. Murcialle pallo löytää Çalhanoğlu'n. Rodriguez laidassa vapaana. Saadaanko pelattua palloboksiin? Murcia. Rodriguez. Rodriguez lähteekö pelaamaan? Ei, taklataan irti pallosta, mutta valis tulee. Nyt Murcia pelaa Calabrialle pallon. Calabria keskitystä odotellessa. Murcia, Çalhanoğlu, Pereira.
Kaijo torjuu 91 minuuttia jo taulussa. Milan ottaa voiton, mutta pystytäänkö pelaamaan nollapeli? Kluivert lähtee laukomaan Donnarumma liimaa helposti tämän. Ja nyt on viimeinen highlight pakko olla, kun viimeinen minuutti on menossa. Kluivert, Kolarov. Hyvää Murcian taklaa. Saadaanko vielä yksi tilanne meille? Ei, vaan menetetään pallo. Oli huono syöttö Murcialta. Mutta hyviä taklauksia tullut Murcialta kyllä muutama tuohon. Eli on ansainnut paikkansa kyllä tänään kentällä. Kluivert ei saa tätä, vaan Calhanoglu pelaa sen Ander Silvalle. Calabria. Ja Calabria tulee Gerson taklaamaan. Voisiko tämä peli jo pikkuhiljaa loppua? Romagnoli heittää ja siinä se on. 3-0 voitto. Romagnoli, Cutrone, Calhanoglu. Hyvä peli meiltä. Äärettömän hyvä tulos. Nyt saatiin 3 maalia. Liiga nelosta vastaan 3 maalia on aina hyvä. Ero pysyy 5 pisteessä tuolla sarjan kärjessä. Ja Di Francesco disappointed at humbling defeat. Ja Romagnoli in form as Milan secure easy victory. Romagnoli being tricked by Man United. Central defender netted the best goal of the game to round off his performance by scoring fierce shot. Man United interest in Romagnoli has only developed relatively recent, but they are believed to be ready to discuss terms on a deal which could end up being up to 69 million euros and could also see likes of central defender Victor Lindelof sweat over their long-term future at the club. Eli Romagnolia ollaan viemässä Manuun, mutta luuleeko ne tosiaan, että minä sen sinne myyn? Ei todellakaan, on mitään saumaa. Mutta me otettiin voitto 3-0, toinen nollapeli putkeen, ja me palataan, no katsotaan miten tuossa Lyon-matsissa käy, mä en sitä teille nyt näytä. Jos siitä tulee voitto, niin se kakkoskierros sitten todennäköisesti tulee johonkin tänne maalis-huhtikuun tienoille, kun siellä 4 matsia vaan on, niin mä luulen, että ne olisi siinä sitten. Mutta jos me tiputaan tossa, niin seuraavat matsit on Napoli, Juve, Liiga 3, Liiga 2 tuolla kauden loppupuolella, ja niissä ratkotaan sitten sitä mestaruutta, joten palataan silloin asialle. Paina peukkua, tykkää videosta, tilaa kanava, jos oot uusi, ja kerro kommenttikenttä alle, haluatko nähdä kolmannen kauden Milan Missionia, vai aloitetaanko meidän Suomi-save jo sitten seuraavaksi. Mutta se on TCP taas täällä, kiitti seurasta, morjens!